Alan O'Ray on ensimmäisen etapin jälkeen neljäntenä. Hän pystyy näillä keleillä ajamaan lähes Salosen tahtia, vaikka etuvetoinen Renault vuodenvaihteessa voimaan astuneiden sääntömuutosten takia on selvästi viime vuodesta painavampi. Tehoa on autossa vain 180 hevosvoimaa, mutta ketteryys auttaa vuodesta teillä. Alan O'Ray on ajanut hyvin ja pysytellyt vielä runsaan minuutin tuntumassa Fiorioon, mutta nyt on vauhtia jo liikaa. Auto säilyy melkein ehjänä, mutta sen saaminen takaisin tielle tuntuu mahdottomalta, vaikka nostoapu ei paikalta puutu. Rinne on hankalan jyrkkä eikä nostotouhu ole ihan vaaratontakaan, sillä jäljestä tulevat kilpailijat eivät tiedä varoa tien reunalla häärivää väkeä. Renault käynnistyy ja nyt etsitään rinteestä loivempaa kohtaa, jossa auto saataisiin takaisin tielle. Alain O'Rayn auto saadaan sittenkin vielä tielle, mutta juuri Azzolinin Audin jalkoihin. O'Rayn Renaultin vahingot jäävät onneksi turboletkun irtoamiseen ja sivuikkunan särkymiseen. Kaikkiaan hän menettää ulosajon takia parikymmentä minuuttia. Tästä hän aloittaa rajun nousun. Alain O'Rayllä on vielä kaikki mahdollisuus parannella sijoitustaan. Hän takoo pikataipalalla lähes Timo Salosen veroisia aikoja ja nousee Monte Carloon ehdotteessa seitsemänneksi. Alain O'Rayn onneksi ei ajojärjestystä GAPin tauolla muutettu sijoitusten mukaisesti. Niinpä hänellä ei enää ole riesaa hitaampien kilpailijoiden ohittelemisesta. Myös Alain O'Rayn kartanlukijana on tavallisesti hänen vaimonsa Sylvie. Monteen vaihtui viime tingassa pelkäjäksi Jean-Marc Henry. Pari ohittaa pian Spilio Otisin ja nousee Salosen sekä Balaan vastoinkäymisten jälkeen neljänneksi. Inverno Amaral aloittaa nousun kohti 10 kärkeä. Amaral ajaa erinomaisesti ja nousee 10 parhaan joukkoon jo tässä vaiheessa. Inverno Amaral jatkaa hänkin varsin samanlaista tahtia kuin edellisenä päivänä, vaikka oli varautunut siihen, että etuvetoisella Renaultilla joutuu soralla altavastaajaksi. Amaral on myös taistelemassa samoista sijoista Lindholmin ja Llewellynin kanssa. Portugalilainen on puolen minuutin päässä vastista. Amaral ei silti ole vielä päässyt hyötymään Audi 2-kon murheista. Hän on hiukan pudonnut näiden kyydistä. Inverno Amaral on ottamassa rallissa parhaan portugalilaissijoituksen. Hän on perinnyt Lindholmin ja Llewellynin kiistelemän kahdeksannen sijaan. Amaral paikallisena miehenä toki tuntee lyhyimmän tien. Amaral ei Deberin kaadosta huolimatta nouse saksalaisen ohi. Hän on kahdeksas.